Moi! Tervetuloa virtuaaliselle oppitunnille. Tänään tutustutaan kuvaajan piirtämiseen LibreOffice Calc-ohjelmistolla ja yritetään säätää kuvaaja sellaiseksi kuin halutaan. Käytetään esimerkkiaineistona ainakin liikkeen tutkimista ja aineisto on kerätty tämmöisellä ultraäänipaikka-anturilla, joka on liitetty sitten tämmöiseen LabQuest tiedon keräimeen ja sitä kautta tietokoneeseen ja on saatu sitten aineisto siten, että mä oon voinut liittää sen sinne Classroomiin. Eli seuraavaksi me käydään pikkasen tätä mittausta läpi. Mulla oli täällä tämmönen seinä ja sitten oli melko vaakatasossa oleva pinta. Siinä oli sitten tämmönen vaunu. Ja siinä vaunussa oli sitten tommonen laukaisukoneisto, millä sen saa laitettua liikkeelle, ja sitten siinä oli tommonen pieni peili vahvistamaan sitten ultraäänen heijastumista. Toisessa päässä täällä oli sitten toi ultraäänipaikka-anturi, joka lähettää ultraääntä, ja sitten kun se saavuttaa ton peilin, tapahtuu heijastuminen ja sitten se ultraääni menee tonne taakse ja siitä saadaan sitten se paikka selville. Ja kohta nähdään sitten kuvaajassa, että missä tää on ollut alussa ja niin edelleen. Sitten mä oon laukassut sen, jollakin hetkellä tää vaunu lähtee liikkeelle, se menee tietysti tonne vähän eteenpäin ja siinä on renkaat alla ja sitten se pysähtyy tänne jonnekin. Näin, ja mä haluaisin tietää, että mitä on tapahtunut. Ja aineisto, mikä siellä on, niin löytyy tuolta Classroomista. Ja täällä on nyt useampia juttuja, mutta se on toi vaunumittaus. Ja sellainen pieni ongelmahan tässä on, kun näitä aineistoja laitetaan, että Google mahdollisesti yrittää muuttaa näitä tuohon omaan muotoonsa näitä tiedostoja, mutta me tehdään niin, että painetaan tuolta lataa kohdasta tai sitten joko tuolta oikeasta yläkulmasta lataa tai sitten tuosta lataa, jotta saataisiin se aineisto sellaisenaan auki. Ja ladatuista tiedostoista sieltä löytyy sitten mulla näköjään aukos Collaboraa, mitä mä en halua, vaan mä haluaisin nyt ladatut tiedoston näkyviin. Laitetaan tosta. Ja sieltä avaan ohjelmalla ja LibreOffice Calc. Ja pitäisi näyttää täältä näin. Ja nythän näitä mittauspisteitä on aika paljon. Sellaisia pari juttua. Ensinnäkin, jos haluat sinne jonnekin lisää rivejä tai sarakkeita, niin sä voit aina ottaa siitä joko rivitunnuksesta kiinni oikealla hiirenkorvalla, eli 2 sormea siinä tasohiirellä tai sitten oikealla hiirekorvalla saraketunnuksesta. Mä laitan nyt yläpuolelle 1 rivin. Eli tämä, mikä on täällä ensimmäinen sarake, niin tämä menee aina oletuksena X-akselille. Ja tämä, mikä on tässä vieressä, niin tämä menee oletuksena Y-akselille. Joten nyt esimerkiksi, jos mä piirrän suoraan kuvaajan, tulee sellainen kuvaaja, missä X-akselilla on tämä aika ja pystyakselilla on paikka. Se kelpaa meille oikein hyvin. Ja otetaan poista solut. Nyt kun mä rupean piirtämään tätä kuvaajaa, niin ensimmäinen homma on valita tästä se aineisto, mistä se kuvaaja piirretään. Otetaanpa tuolta vielä, siellä oli näköjään kuvaaja alla, niin päästään sitten piirtämään ihan puhtaalta pöydältä. Eli otetaan lisää ja kaavio. Ja kohdat, mitä pitää katsoa tosi tarkasti. Ensinnäkin piirretään pelkät pisteet, ei mitään tämmöisiä pylväskaavioita, vaan XY-hajontakuvaaja. Ei näitä yhdysviivoja, vaan pelkät pisteet. Kaavioelementit kohdasta niin voidaan laittaa, että mitä täällä X-akselilla on. Niin siellä oli nyt se ensimmäisessä sarakkeessa oleva, eli aika. Sitten pitää laittaa näkyviin myöskin yksikkö, että missä yksikössä se suure on mitattu. Nyt se on sekunneissa. Ja pystyakselilla on paikka, se on metriä jostakin, ilmeisestikin mittarista.
Tässä tapauksessa selite, joka on tuossa kohti, on täysin turha, niin sen voi ottaa pois. Jos haluat näitä pystyriville, tai siis pystyviivoja, niin niitä saa laittaa tuolta, kun näytän viivastot, niin sieltä voi laittaa viivoja tai ottaa sitten pois, miten milloinkin. Sitten biologiassa ja muissa reaaliaineissa niin on sanottu, että nämä pitäisi vielä nimetä nämä kuvaajat, mutta nyt se vie niin paljon tilaa siinä, että mä jätän nyt nimeämättä. Ja fysiikassa se nyt monesti onkin niin, että ne jätetään nimeämättä. Ja nyt mulla on täällä kuvaaja aika lailla valmis. Siellä näkyy nyt näitä mitattuja pisteitä. Ja miten mä tätä sitten tulkitsen tätä kuvaajaa, niin kuin näette, niin se on lähtenyt tuolta aika lailla. Olisiko sitten 1,1, niin 1,1. Pitäisikö katsoa vähän tarkemmin että mistä se on lähtenyt liikkeelle. Nyt kun mä haluan ruveta näitä akseleita muokkaamaan, niin se onnistuu siten, että kun sä laitat sen hiiren osoittimen laitetaan tuplaklikataan vielä tää ensin, että tää on niin kuin aktiivisena. Nyt kun sä laitat tuohon hiiren osoittimen tuohon akselin päälle, niin siihen muuttuu tommonen, siihen tulee lukemaan jossakin kohti, että Y-akseli tai jotain, osoitin muuttuu vähän erinäköiseksi. Kun otat siitä taas oikealla hiiren korvalla kiinni, niin siellä on kohta, missä on muotoile akseli tai sitten muotoile pääviivasto. Mä laitan, että muotoile akseli. Sieltä voit laittaa esimerkiksi, että jos tuntuu siltä, että toi 1,4 on tuolta liikaa, niin sä voit ottaa tosta, että näytä enintään ja laittaa sinne, että no näytetään sitten vaan 1,3 asti. Ja jos tuntuu siltä, että toi on miinus 0,1 aivan turha, niin tehdään niin, että muotoile akseli ja sitten laitetaan, että näytä vähintään, niin otetaan automaattinen pois ja laitetaan siihen 0. Näin. Sitten jos sä haluat vähän enemmän näitä päävälejä, niin niiden väliin esimerkiksi voisi laittaa 0,1 välejä ja sitten sinne voi laittaa myöskin tämmöisiä apuviivoja, niin niitäkin voi laittaa nyt, no kokeillaan vaikka 2. No kokeillaan sillä lailla, että laitetaan sinne 5 apuviivaa väliin, niin katsotaan mitä tapahtuu. Ja nyt mä voin tehdä niin, että mä otan oikealla hiiren korvalla kiinni ja sitten täällä on kohta lisää apuviivasto, niin nyt on helpompi ehkä sit lukea näitä arvoja, eli tää olisi 1,1, 1,1 ja 1,12, 1,14, 1,16 ja eli se olisi noin 1,17 metriä, eli 1,17 senttimetriä olisi se niin kuin se vaunun peili niin siitä mittarista alkuhetkellä. Laukaisu on tapahtunut tuossa vähän reilu 2 sekunnissa ja sama juttu, jos tuntuu, että sitä on vaikea lukea, otat oikealla hiiren korvalla kiinni tuosta akselista ja muotoile akseli ja laitetaan sieltä sitten vaikka tai itse asiassa kokeillaan niin, että laitetaan oikealla hiiren korvalla eka kiinni ja lisätään sinne apuviivasto, niin jos se helpottaisi, ehkä apuviivoja voisi laittaa vaikka vähän lisää, niin muotoile akseli ja laitetaan tuolta jakoviivoja lisää, niin laitetaan vaikka se 5, niin se ehkä helpottaa. Eli noin 2,5, niin tuossa olisi 2,1, 2,2, 2,3, 2,4, 2,5, niin olisiko se 2,1 sekuntia siitä, kun mittari on laitettu päälle, niin vaunu on sitten laukaistu liikkeelle. Ja se on lähtenyt menee kohti mittaria, niin sen takia tämä etäisyys mittarin ja sitten sen vaunun välillä niin pienenee koko ajan. Mutta se mitä me haluttaisiin tehdä, niin me haluttaisiin tähän loppuosaan tässä niin sovittaa jonkunlaista matemaattista mallia. Niin sen takia tehdään nyt niin, että mä haluaisin hävittää kokonaan tämän alkuosan, kun tämä kuvaaja, niin tämä ei ole tehty ihan tämmöiseen tämän tyyliseen data-analyysiin, niin sen takia mä nyt teen niin, että mä yritän löytää täältä alkupäästä näitä pisteitä, että mistä kohti se laukaisu on tapahtunut, niin se oli siinä
noin 2 sekunnin kohdalla. Ja mä valitsin nuo pisteet ja painoin delete, niin saadaan, olisiko se tossa kohti tapahtunut se laukaisu, niin saadaan pelkästään niin kuin se liikkeen aikainen kuva ja sitten siihen näkyviin. Ja tää nyt ei siis oikeasti ole ilmeisestikään ihan lineaarinen, mutta mä kokeilen, että kävisikö tähän lineaarinen malli. Ja nyt kun tehdään sitä matemaattista mallinnusta, niin ota tuosta pisteestä oikealla hiirenkorvalla kiinni. Ja nyt sä näet, tässä mulla kävi sillä tavalla, että mä en pysty ottaa siitä pisteestä kiinni. Se johtuu siitä, että tämä kuva tässä ei ole aktiivinen. Niin mun pitää ensin tuplaklikata vasemmalla hiirenkorvalla. Eli 2 kertaa täpäytät sitä tasohiirtä niin kevyesti tai sit painat pohjaa asti. Niin saat sen sillä lailla, että sä pystyt nyt valkkailemaan täältä näitä elementtejä täältä kuvasta. Nyt sä voit ottaa sit oikealla hiirenkorvalla, eli 2 pistettä, niin tuosta yhdestä pisteestä kiinni, niin täällä pitäisi lukea tämmönen lisää trendiviiva. Ja nyt mä rupeen kokeilemaan, että voisiko tää lineaarinen malli olla kovin hyvä. Ja se ei oikeasti ole lineaarinen, mutta me nyt mennään sillä. Ja mä haluaisin tietää, että jos tää jatkuisi tää liike samanlaisena, niin milloin tää niinku osuisi siihen mittariin. Tätä viivaa niin voi jatkaa eteen ja taaksepäin. Täältä ekstrapoloi eteenpäin ja ekstrapoloi taaksepäin. Ja täällä vasemmalla puolella niin sieltä voi valita sen, minkä tyyppinen se matemaattinen malli on. Ja mä valitsen nyt ton lineaarisen tällä kertaa. Ja ekstrapoloin nyt eteenpäin, eli jatketaan sitä viivaa tonne oikealle. Ja mä haluaisin jatkaa niin kauan, ennen kuin se osuu sitten tonne x-akseliin. Ja mun pitää vaan kokeilla sieltä, että olisiko vaikka 2 sekuntia eteenpäin, niin kokeillaan mitä tapahtuu. Vai 2 pistettä. No kokeillaan. Ja jos ei se ole hyvä, niin tehdään sitten jotain muuta. Monesti toi näytä yhtälö, niin tääkin on meille aika tärkeä juttu, mutta tää ei ole nyt tässä tilanteessa, niin ei ole se kaikista tärkein. Nyt se jatkuu tonne 2 sekuntia eteenpäin. Ja taas, koska tää mun kuvaaja, niin tää on nyt tuolta oikeasta laidasta niin vähän vaikea lukea. Niin silloin, jos sä haluat niin kuin muuttaa näitä x-akselin asetuksia, niin ota siitä x-akselista, siirrät osoittimeen eka sillä lailla, että sieltä jostain lukee, että x-akseli tuolta noin ja oikealla hiirenkorvalla kiinni, muotoile akseli. Niin sä voit laittaa tuolta, että enintään, niin laitetaan sieltä vaikka, että se näyttää 3,6 sekuntia, niin sun on helpompi nähdä, että missä kohti se osuu tuohon mittariin. Niin jos se liike jatkuisi tämmöisenä samanlaisena, niin se osuisi tuossa 3,4 sekunnin kohdalla. Mutta niin kuin näette, niin onko tämä lineaarinen malli teidän mielestä hyvä, niin siitähän voidaan sitten keskustella.